Because my friend is visiting me with this KTM 690, I thought it would be super interesting if he would have a go with the tuned up Honda CRF 300, and let's see what he thinks about the Honda now that it's a lot more powerful than the stock bike. I think he has driven the stock CRF at some point. Did you? Yes. So now we'll see what he thinks about the CRF when it's tuned up with the 550 performance kit, and I'm very interested to see what he thinks about the bike now. So let's head out. Näyttö on vähän himmiä, mutta kyllä sitä. Kyllä tosta saa ihan hyvin selvä. Saiko tästä heti sanottua jo, että onpa se matala. Se nyt tuli semmonen niin oikein, että lelufiilis. Ei lelufiilis, vaan niinku semmoinen, tiiäksä, että tällä on niinku hyvää leikkiä. Joo, ja se on pieni. Niin. Se on niin pienen kokoinen, kun sä... Niinku mäkin vaan ihan tuorekista tähän, niin musta tuntuu, että mä istun polkupyörän päällä. Niin, just semmoinen. Ja sit se antaa sen uskalluksen tehdä jotain, mitä ei muuten uskalla tehdä. Nostelepa vähän jalalla itties. Ei oo paha säki, kun mulla on preloadi nyt aika jäykällä takana. Joo. Niin ei oo ollenkaan huono. Joo, on tämä. Hyvältä tuntuu. Vähän jäykempi voisi olla sulle, mutta varmasti voit ajaa ihan kyllä. Hyvin. Kyllä. Stokki jousitushan meni ainakin, niin sehän meni pohjilta saman tien, niin onhan tässä hirveä ero siihen, että... On. Joo. Kyllä sä sillä saat ajettu. Yes. Alright, let's see what I think about the KTM as well. Ärhäkät on äänet kyllä tässä vehkeessä. Lähetäänpä koittaa. Wow, this is tall. I'm in trouble already. Okay, the vibrations start immediately. At least that's very apparent. A very nice seat, this seat comfort that Antti has put on this KTM. Very nice, very nice. Must say that there is quite much power on this Honda now. That's... Yeah, it's pretty nice. But the overall feeling for me is it's so small. But yeah, the KTM feels pretty much what I expected and remembered from last time. I rode the brand new 23 model last year, and there was some vibrations, but I don't think this 09 is much worse. Pretty normal vibrations to your hands. You can definitely get used to these vibrations, but because the Honda is so smooth, I am feeling the vibrations at the moment, definitely. Oh, but I'm actually also feeling the power of this engine. Shit, this is so fast compared to the Honda. I know the Honda is now tuned up and it's very rapid, but it definitely doesn't have the grunt that this 690 has in its engine. It's hard to believe that it's 350, but if comparing to KTM, this is of course it's not as powerful. Ehkä pitäisi vetää vaasuomassa. There's a lot of power on tap. Ooh, yes. And the suspension feels fantastic. I'm not sure if Antti has done anything to this 690, the suspension. Maybe he has, maybe he hasn't, but the suspension definitely feels more sophisticated than, for example, my Touareg 660. It feels really crashy compared to this 690. So the comfort on the suspension-wise is much, much nicer. Oh yeah, this feels great. And I like the sound. It has a KTM, some kind of a power exhaust. It's not too loud. Whoa,
KTM verrattuna, niin tosiaan on niin pieni pyörä, että ei osaa sanoa, että tai ei tuntu tämä hallinta hankalalta, mutta sehän on tottumuskysymys, kun ajaa vähän kauemman aikaa. No tehon puolesta, niin kyllähän tässä niin nyt on potkua silleen, että kuljettaa todella kivasti, vaivattoman tuntuisesti. Se vakiona, niin se tuntuu vähän semmoiselta, että ei niin kuin lähde, mutta nyt se on kyllä on ihan eri peli, että tää vedättää kyllä niin kuin todella hyvin ja meikäläinenkään ei ihan kevyt ole, niin tää lähtee kyllä. Mahtava. Tämä jousitus on kyllä hyvä nyt. Täytyy sanoa, että ei paljon tunnu töissä. Yeah, you can definitely feel that this is fast. Because the engine is bigger, there's a lot more rotational mass on the cylinder head. So you can definitely feel that when you try to turn this bike. It doesn't feel that it wants to turn. It's putting up a fight. When you do this to the bike, it's not like the Honda. It's very nimble because it's a smaller engine. And you can definitely feel it here that there's a lot more mass on this KTM. Kyllä tämmöisellä niinku nimenomaan tämmöistä pikkusta ajelua ja miksei pidemmästikin, jos on tuollainen pienempi kokoinen kuski. Mulla nyt tosiaan niin, musta tuntuu, että mulla on polvet suussa, mutta sehän on ihan tietenkin luonnollinen asia, kun toinen on paljon lyhyempi kuin itse. But wow, the suspension is really, really nice. I am extremely surprised how comfortable the suspension is here. Oh, yes. Okei, pysähdytäänpä tähän näin ja katsotaan, onko se Ismo enää hengissä. Kyllä sieltä kuuluu se pelimylly ääni. Kannattaa pysyä yli 6000 ja 10 välissä testaa, että miltä Joo. se tuntuu, kun annat vähän löylyä sille. Kyllä mä yritin vähän löylyä antaa. Joo. Justi sä sanoit sitä, että aika on tuntuu niin pieneltä tosiaan, että ei meillä löytyy oikein näitä juttuja, kun ei ole tottunut, kun Niipä. Mulla on säädetty ne itselle silleen tuonne isolle jalalle. Mahtava alusta tässä. Aivan mahtava. Siis tää on niin miellyttävä. Paras pyörä, millä mä oon ajanut tämmöstä tietä. Aivan mahtava alusta. Ei tässä huono ollut mun mielestä. Ei varmasti, mutta tämä on vielä parempi. No hyvä, sitten jos toimii. Ajetaan jonkun matkaa sen verran, kun sä haluat. Ja Joo. anna tosiaan ihan löylyä sille kunnolla. Joo. Niin. Tunnet sen, kun se 6000 jälkeen vasta herää kokonaan. Joo, kun sillähän tottuu ajamaan vähän liian matalilla kierroksilla. Sepä se, anna sille enemmän löylyä vaan reilusti. No niin. Sieltä omistajalta ohjetta, että älä ajele alle 6000. Sieltä se vasta herää henkiin täällä isommilla alueilla, niin kierrosalueilla, niin lähdetään testaamaan siitä, miten käy. All right, the highway test. Let's see, the speed is something like 80 at the moment. Oh yeah, it's pretty much what I expected, but the seat is not vibrating much. That's really nice. But you can definitely feel the hands are vibrating much, much more than the Honda CRF. This bike is it's gonna make your fingers numb if you're not used to this, but it's not bad, it's not bad. And it's really nice to drive 80 here in the bigger roads as well. No problem with the comfort of this bike or... And this fairing that Antti has put in is pretty nice. It does deflect the air from my chest away, so really nice. I'm positively surprised about this 690. Even though this is 14 years old, or 15 years old bike, but this feels really
really nice. I don't feel much of a difference to the newer bikes. Onhan tässä niinku se sanottava, että värinät on huomattavasti pienemmät kuin tuossa KTM:ssä, että tässä niinku tässä matkaa jossakin, niin tämähän menee ihan mukavasti kyllä. Ja se vetää hyvin tuolla yläkierroksessa, ylärekisterissä. This is a fast bike. I definitely get the appeal of this bike. It's very grunty from down low on the RPM range. This has a lot of power, a lot of power. It makes me giggle if you just twist the throttle. It doesn't matter what gear are you. Just goes like an angry wasp. Woo-hoo-hoo. Oh, a big truck, big truck. Nyt tulee kyllä semmonen pölypilve, tässä ei kyllä näe mitään. Ah. Oh, this is a beast! Absolutely crazy bike. I don't even know what gear I am. But pretty big gear and doing a... I don't know, I'm not gonna say how much, but... It's just drifting easily. Super nice. I have to say I do like this bike. I can see myself buying this someday. No niin, tämähän menee ihan mukavasti. Ja tosiaan mun mielestä tässä on hyvä tää alusta nyt. Viismaa tän tehdään piste. Toimii kyllä. This is hilariously fast. For a bike that weighs something like 160 kilos, having 70 horsepower, or even a little bit more than 70 horsepower, it's hilarious. How is this legal? Oh, I love this bike. Tässä ajaessani ei tää niin kova ääninen oo minun mielestä kuin tossa, mutta täytyy se sanoa, että silloin kun ajaa tossa perässä, niin siitä se ääni on aika kova. Mutta nyt kun itse on kuskin paikalla, niin tää on ihan ok. Hyvä vauhtia. You don't feel the age on this bike. I don't even know how much Antti has driven with this, but it's a lot. And it feels like a brand new bike. Power is definitely there. Suspension is absolutely phenomenal for this kind of riding. And I suspect that hard enduro is no problem with this suspension either, because there's so much travel and it definitely feels a lot more sophisticated than any of my bikes, even the rally raid suspension on that Honda. Of course, comparing these two suspension is not really fair, because I have the level 1 suspension on the Honda and this KTM has a lot more suspension travel. Oh crap, I am... I feel the crazy adrenaline rush with this bike and the engine and the power. I definitely don't think Antti is gonna be all that surprised about the power in the Honda, because he's used to riding this one and this is crazy fast, but the Honda is no match for this KTM, definitely. It's so easy to pull the rear wheel loose with this throttle control. No matter what speed, it's just rotating it like it's nothing. Woo!
shit, this is fun. This is so much fun. Oh. Oh yeah, this is fun. Tosi kiva ajaa. Mä en tiedä mikä rengas tuolla iskulla on tässä näin, mutta tosi hyvä toi keula. Pitää itsekin katsoa, että jos saitte samanlaista rengasta alas. Tähän kyllä härski vähän tää paukutusääni. Jotenkin se on kyllä semmonen tyylikäs. Mitkä fiilikset? No kyllä se vetää hyvin, ei siinä. Ja sit tulee niinku, tossa niinku huomaa sen, että tulee semmoinen tosi hyvä luotto, että on hyvät renkaat alla, niin uskaltaa niinku noihin kurveihin tulla oikeesti silleen niinku vauhilla. Joo. Ja sit niinku vaivattomastihan se menee. Niinku silloin kun se ei ollut se, ei ollut tätä viritystä tehty, oli vakio, niin sehän oli vähän semmoinen, tiedätkö, että lähteekö se vai eikö se lähe. No kun se loppui 600 tonnissa se veto. Niin. Et se mullakin, kun mä ajoin sisään tätä pyörää, niin mä ajattelin, että mahtavaa, kun pääsee sitten sisäajon jälkeen yli 6 tonnia. Niin ei se vejää niin enää kuin ei tapahtunut mitään. Niin tämähän vasta alkaa vetämään nyt siellä. Nimenomaan, joo. Että se ero on tosi iso siellä yläpäässä. Kyllä, ja just se, että se niinku vaivattomasti, niin minäkin olen aika iso kaveri, niin se kuitenkin vaivattomasti menee. Niin. Ei tarvitse niinku, ei tule sitä fiilistä, niinku, että mun pitää hakea välttämättä sitä pienempää vaihdetta, koska niin. Sä pystyt, kun sä väännät, niin se lähtee kyllä. Kyllä. Et se on niin silleen tosi mukava ja helppo ajaa. On, joo. Siis todella helppo ajaa, kyllä. Slipperikytki ja kaikki tämmöiset niin vaikuttaa tietenkin, että se on niin aloittelijaystävällinen alusta. Ja tuolla virityksellä tämä ei ole tosiaankaan mikään niin raketti, mutta se vettää hyvin ja se vettää sillä, että oli ylä- tai alamäki, niin se ei enää niinku tuskastele niin paljon kyllä, sitä. Just näin. Jos miettii, että lähtisi johonkin tietää, että on tämmöistä soratien painotteista, niin kyllä tämä on niinku ihan mahtavaa olisi semmoiseen reittiin, että on, joo. Perusteet, niinku semmoista TET-reittiä, missä ei tarvitse ajaa niinku isoa tietä. Niin, 80. Niin. No 100 menee ihan kivasti. Joo. Just tuossa sanoin, että värinät on niinku tosi paljon. Eikö? Ei värise, jos vertaa tähän näin. Ei, ei juuri mitään verrattuna. Tämä on tosi smoothi kone kyllä. Pieni sylinteri, vähemmän voimaa siellä niin hyrrävoimaa. Kyllä. Niin vähemmän täristämistä, mutta kyllä sä videolla huomaat, että mä tykkään ajaa tällä. Tämä on ihan hulvaton vehekkä, että se on niin paljon voimaa. Se kyllä lähtee niin kuin millä vaihteella vaan. Siis aivan käsittämätön, ihan sama mikä vaihe, niin perä irti. Joo. Ja siis aivan käsittämätön veto tässä. Ja mitä sanoin videollakin, että tässä ei tunnu ikää yhtään tässä vehkeessä. Ei, siis se on just näin. Että aivan tuntuu niin kuin ajas uudella. Ei niin kuin mitään eroa itse huomaa. Aivan. Mutta pistetäänkö video poikki? Antti approves. Yes, it's very good. Very nice, very nice. Yeah, we go to eat. Yeah, let's go lunch. See you in the next videos. Yep. Subscribe and everything. Thumbs up and all that shit. Yeah. And follow Antti. Yes. I'll link it down below.